Tässä seuraavalla teemalla, jonka Saija mukavasti johdattelikin, eli ajankohtaista pienten patojen purkamisesta ja kalan kulusta. Ensin hiukan patojen purusta tämmöisenä mediailmiönä, sekä kotimaisena että kansainvälisenä. Ja kysymys sitten kalatiestrategian linjauksista. Mitenkä ne vaikuttaa vesienhoitosuunnitelmiin? No, nehän nyt on hyvin ajankohtaisia tällä hetkellä ja vesienhoitosuunnitelmat on valmiina melko lailla. Mutta käyn jotakin asioita niistä, otan esille, mitä on täällä kalatiestrategiassa. No sitten koskien kunnostuksesta ja korvaamista lisääntymisalueista, johon Saijakin viittasi. Ja kysymys pienvoiman kannattavuudesta ja kun kalateitä ja ympäristövirtaamia tehdään ja määritellään. Ja joitakin hankeesimerkkejä. Tässä on yksi kansainvälinen esimerkki USA:sta. Tämä on tämän vuoden tammikuulta tällainen lehtijuttu ja netissä tällä hetkellä nähtävissä. Ja todetaan, että tämä pato ja 71 muuta patoa USA:ssa purettiin viime vuonna. Eli tämä on tämmöinen varsin laajamittaista toimintaa, tämä patojen purkaminen. Ja todetaan, että tästä patojen purkamisesta tulee tällaista valtavirtaa. Ja tämmöinen syy näiden patojen purkamiseen, tähän oli esillä kesällä tämmöisessä kansainvälisessä kalatiekongressissa Hollannissa, ja se kävi ilmi siellä, että tämmöinen syy tähän purkamiseen, se on sekä vaelluskalujen palauttaminen, että hyvin suurelta osalta myöskin ne suuret ylläpitokustannukset ja myöskin vastuut, erilliset taloudelliset ja juridisetkin vastuut, jotka tulee näistä padoista ja niiden ylläpidosta, ja varsinkin siitä, että jos ne hajoisi ne padot. Tässä on yksi esimerkki tämmöisestä padon räjäyttämisestä tai puhkaisemisesta täältä alaosasta, ja sen näkee sitten elävänä kuvana netistä tällä osoitteella. No Suomessa tämmöinen keskustelu patojen purkamisesta, sitä on, se on ollut esillä muun muassa Vantaankosken tai Vanhankaupungin kosken padon osalta. Tässä tämä koski nykyisessä tilassa on, ja tässä Hesarissakin esillä ollut taiteilijan hahmotelma siitä, minkälainen se voisi olla. Eli tässä tulee nyt visuaalisesti näitä ekosysteemipalveluita, näitä muita ekosysteemipalveluja siis esille, kalastaja siellä ja siellä on nelojaa ja niin edelleen. Tässä on mulla yksi esimerkki läntiseltä vesienhoitoalueelta tästä vielä voimassa olevasta vesienhoitosuunnitelmasta 2009, jossa on nyt otettu esiin näitä kohtia, jotka koskee läpikulkukelpoisuutta ja esimerkiksi patojen purkamista, kalateitä ja niin edelleen. Tässä on nämä suunnitellut määrät ja toteutukset vuoteen 2015 mennessä. Mulla ei ollut nyt näitä uusimpia vesienhoitosuunnitelmia vielä käytettävissä, koska ne on luonnoksina edelleen, ei ole ainakaan netistä löytynyt. Tämä on oikeastaan vain tämmöisenä vihjeenä siihen, että nyt voi verrata sitten, että miten esimerkiksi Länsi-Suomessa tässä uudessa vesienhoitosuunnitelmassa, onko sinne tullut lisää kohteita vai onko kuinka paljon toteutuksia toteutuneita ja niin edelleen. Tämä on tämmöinen kysymys nyt sitten jatkossa Suomessa, koska kyllähän tähän osioon kuuluisi myöskin nämä patojen purkamiset. No sitten tässä kalatiestrategiassa, tässä on kohtia, jotka mainittiin silloin 2012 tässä strategiassa. Ja tämä on nyt sitten kysymys edelleen, että mitenkä se on vaikuttanut näihin uusiin suunnitelmiin. Tässä on kaikki nämä kohdat, sellaisia kohtia, jotka on suoraan sieltä strategiasta. Eli poistetaan käyttötarkoituksessa menettäneitä rakennelmia, kuten myllypatoja tai vanhoja pieniä minivoimalaitoksia. Tämä esitettiin siellä. Ja myöskin isännettömät padot pitäisi kartoittaa ja selvittää. Ja tämä on kysymys oikeastaan, että kuinka paljon niitä on loppujen lopuksi kartoitettu, koska Syken hankkeena esimerkiksi niitä ei ole valtakunnallisesti kartoitettu. Ja sitten on siellä tämmöinen kohta, jossa todetaan tämä, että esitetään lupaan sisällytettäväksi toimenpiteet alasvaelluksen helpottamiseksi, koska tämä alasvaellus on semmoinen aika uusi asia, ettei riitä pelkästään kalojen nousu ylävirtaan, vaan pitää päästä turvallisesti myöskin alavirtaan. Ja tässä samassa yhteydessä sitten on todettu täällä kalatiestrategiassa tämä menetettyjen lisääntymis- ja poikashabitaattien rakentaminen ohitusuomiin, eli tämmöisten korvaavien biotooppien tekeminen. Tämä on monessa kohdassa siellä todettu tässä strategiassa.
Ja sitten siellä todetaan vesilainsäädännön kehittämisestä niin, että se edellyttäisi ekologisen virtaamana. Ja siellä ei ole vielä tätä ympäristövirtaamatermiä mukana, vaan koska vesipuitedirektiivien yhteydessä ja tässä käsittelyssä on ollut enemmän tämä ekologinen virtaama terminä. Se on siellä todettu ja puhutaan myöskin minimivirtaamasta, niin kuin Saija viittasi. No tässä on sitten yksi esimerkki Espanjasta, jossa 3 viikkoa sitten joudun tekemään tämmöisen peer reviewn tällä vesienhoitoalueella, Jukarjoen vesienhoitoalueella, nimenomaan läpikulkukelpoisuusasioista, ja siellä oli mielenkiintoista nähdä tällainen selvitys ympäristövirtaamista tällä Jukarjoella. Sieltä ei välttämättä niistä kovin paljon näe nyt täältä suoraan näistä luvuista, mutta tässä on ensinnäkin todettu, mitkä on tällaisia todettuja minimivirtaamia. Näette sitä espanjankielisesti, siellä on media, maksimo, minimo, minkälaisia virtaamia on tässä joessa, sit saa käsityksen virtaamamääristä. Ja alhaalla on sitten ympäristövirtaamat. Siellä on jo määritelty siis ympäristövirtaamat tälle vesihoitoalueelle. Siellä todetaan tämmöisiä lukuja kuin 0,25 kuutiota yläjuoksulla, 0,47 kuutiota alajuoksulla. Eli suhteellisen pienistä virtaamista on kyse verrattuna siihen, mitkä on nämä keskivirtaamat tässä joessa. Siellä näyttää maksimivirtaamia olevan 17 kuutiota ja niin edelleen. Suhteellisen pieni joki. Ja tässä kuvassa yksi esimerkki näistä ongelmista Espanjassa. Siellä on tämmöisiä patoja joen poikki, hyvin monia jokien poikki tai oikeastaan kaikkien jokien poikki melkeinpä. Siellä otetaan vettä sekä kasteluun että sitten myöskin voimalaitoksiin. Ja niin kuin tässäkin tapauksessa siellä on semmoinen kymmeniä kilometrejä pitkä akvedukti paikoitellen siellä vuoren seinämällä kulkee voimalaitokseen ja sitten suurella korkeuserolla johdetaan putkivoimalaitokseen. Ja täällä on juuri kysymys siitä, että kuinka paljon sinne jokeen sitten pitäisi jättää sitä virtaamaa. Ja sitä on tässä nykyisin ehkä laskettu suurin piirtein 100 litraa ja nyt nämä ympäristövirtaamat on sitten hiukan suurempia kuin mitä sinne tähän asti on vuotovesinä ja muuten päästetty. Ja tässä ajatuksena on muun muassa taimenten elinolojen turvaaminen, niin siellä on myöskin muita paikallisia kaloja, joita on käytetty näissä laskelmissa ja myöskin mallinnuksissa hyväksi. Tämä vaan herätti näkemään sen, että meillä ollaan aika alkeellisella tasolla oikeastaan tässä ympäristövirtaama-asiassa vielä. Se on hyvin monessa maassa, se on jo ihan arkipäivää ja käytössä. Ja itse asiassa tästä ympäristövirtaama-asiastahan on tullut meille Suomeen myöskin huomautus. Mä en tiedä, ehkä täällä Ville osaisi sanoa tarkemmin, että missä muodossa se huomautus tuli. Tuliko se komissiosta, että meidän pitäisi tämä ympäristövirtaama-asiakin ottaa Suomessa lainsäädännössä ja lupakäytännössä huomioon. Eikä voit miettiä ja vastata sitten jossakin vaiheessa. No, voin itse asiassa vastata saman tien sen verran, kun Ville Saaren olettaa. En tunne tätä asiaa niin tarkasti, että millä tavalla sitä on EU-komission tasolla huomannut. Olen tästä samasta kuullut, mutta en tunne asiaa valitettavasti tarkemmin. Joo, ehkä me saadaan siihen vähän selvyyttä vielä tänään. No, tässä on sitten esimerkkejä patojen purkuhankkeista Suomessa, jotka on toteutettu. Tämä Koskikylän joki vuodelta 1993, tämä on aika tunnettu esimerkki jo. Sehän on tarpeettomaksi käynyt pato, ja tässä alakuvassa näkyy täällä oikealla siintelee hiukan tämä vanha tehdas, joka käytti tätä vesivoimaa aikanaan, mutta ei pitkään aikaan ollut sitä enää käyttänyt. Ja täällä Koskikylänjoen suualueella on ollut intressi muun muassa meritaimenen näkökulmasta, ja tämä koskialue kunnostettiin Uudenmaan silloisen ympäristökeskuksen toimesta. Tässä nyt näkyy tämmöinen tyypillinen tilanne tässä alakuvassa, että siellä on näkyy edelleen, missä kohdassa tämä pato oli. Eli siellä haluttiin kulttuurihistorian osalta säilyttää sitä sillä tavalla, että siellä näkee sen padon vielä, missä se oli aikanaan. Ja pato allas on täällä yläpuolella, ja siitä näkee, että siellä on nykyään koskialue ja kunnostettu nimenomaan taimenten kutu ja poikasten elinalueeksi. Ja sitten tämä pato allas haluttiin tässä tapauksessa se siellä yläpuolella säilyttää se vedenpinnan taso. Ja tässä on tämä tyypillinen tilanne, että samalle korkeudelle kuin minkä tämä pato aikanaan patosi, niin siinä on tehty luonnonmukainen pohjapato, siinä on tiivistys sydän.
Ja se alapuolinen osa myöskin tätä pohjapatoa saatettiin kunnostaa tämmöisenä tai rakentaa hyvin loivana tekokoskena. Mutta silti voitiin säilyttää tämä yläpuolisen altaan veden pinta. Sitten tässä on Siuntiojoelta Sogarsforsin padon purku ja hoitosuoma. Tässä on, se on tämmöinen vesivoimalaitos, edelleen rakennus on olemassa siellä, mutta tässä tapauksessa se ostettiin pois sieltä. Se suhteellisen halvalla ilmeisesti tällainen ryhmä kalastusta harrastavia henkilöitä sen osti pois sieltä. Tässä on se purkamistilanne ja eri virtaamilla vettä siellä. Ja samassa yhteydessä sitten kunnostettiin tämä yläpuolinen allas, eli sieltä löytyi koski tietenkin sieltä pohjalta. Kunnostettiin taimenia varten ja tehtiin samassa yhteydessä myöskin ohitusuoma sinne, koska niin kuin edellisestä kuvasta näkyy, niin se on vähän jyrkkä se luonnon koski, joka siihen syntyi tai on siinä tulvauomana. Haluttiin varmistaa ensinnäkin kalankulku loivempaa uomaa pitkin ja samalla se kunnostettiin tai rakennettiin niin, että siitä tulee tällainen taimenille otollinen poikasalue. Ja täältä on sitten tavattu poikasia ja tämän kokoisia paikallisia taimenia sekä tästä ohitusuomasta että täältä uudesta koskesta entisen patoaltaan alta. Ja nyt tässä tämä aukko, joka on tässä padossa, joka edelleen on säilytetty, niin mahdollistaa tänne virtaamat yhdestä kahteen kuutioon. Eli tässä on tämä virtaamat on niin kuin rajoitettu tänne ohitusuoman puolelle ja sieltä koskesta ne menee sitten niin paljon kuin sitä vettä tuleekaan. Ja tässä on mahdollisuus silloin säädellä näitä habitaatteja, että täällä estetään tämän kaikkein suurimpien tulvien pääsy tämmöisen ohitusuomaan. Ja tämä nyt voi olla yksi sellainen mahdollisuus, niin kuin Saija viittasi näihin ohitusuomiin, että me luodaan semmoiset optimaaliset edellytykset siellä poikastuotannolle nimenomaan joko keinotekoisissa uomissa tai sitten tämmöisissä sivuuomissa, joissa saattaa olla jäljellä. Ja tässä on yksi esimerkki tämmöistä korvaavasta lisääntymisalueesta, eli Imatran kaupunkipuro. Huomennahan täällä on esitys tästä Imatran padosta, Jyrki Kotolan esitys. Ja nyt tässä on kyse tämmöisestä uomasta, joka sijoittuu entisen tukinuitto rännin kohdalle. Ja siinä on tehty myöskin tällainen tavallaan muistuma tästä uittorännistä, mutta tässä tapauksessa siellä ei mene tukkeja, vaan siellä pitäisi mennä kaloja jatkossa. Se on päällystetty kivillä, se on tämä vuorattu se pohja, eli se on tehty keinotekoinen uoma tämän tukinuitto rännin päälle. Sieltä johdetaan myöskin tämmöiseen sen alta menevään suotovesipuroon pienvirtaan. Tähän johdetaan vesi kahta putkea pitkin lammikoihin, eli tätä ei ole tarkoitettu kalatieksi. Sitä ei tiedetä, että voiko ne putket mahdollisesti toimia semmoisena tulevaisuudessa. No, nyt tähän johdetaan 300 litraa sekunnissa kesällä ja 150 talvella, ja johtuen tästä patotyöstä ja vedenpinnan laskemisesta yläpuolella nyt viime kesänä ei sinne ihan niin paljon ole tullut kuin 300 litraa. Tässä suunnitelman lähtökohdissa tavoitteena oli se, että siitä tehdään toisaalta tällainen maisemapuro, koska se on matkailullisesti merkittävällä alueella. Ja toisaalta sinne siitä tehdään niin hyvä ja laaja taimenten lisääntymisalue kuin on mahdollista. Ja siitä sen takia tehtiin tämmöinen hyvin mutkitteleva. Tätä mutkittelulla saatiin tässä alaosassa, voitiin sitä loiventaa niin, että sinne saadaan optimaalisia virtaamia. Ja se mallinnettiin myöskin etukäteen tämä suunnitelma niin, että voitiin tutkia niitä virtaamia, jotka sinne syntyy. Ja nyt siinä on nyt tällä hetkellä seuranta käynnissä. Sitä on tutkittu myöskin, minkälaisia virranopeuksia siellä käytännössä, mitä sinne on muodostunut. Siinä on hyvin jyrkkä tämä alaosa, oikeastaan kalatiellä niin jyrkkä, että se on ylittää oikeastaan nämä normit. Siellä on jopa 16% tällä kohdalla, ja siellä on mitattu 2 metrin sekuntinopeuksia, mutta silti esimerkiksi särki pystyy nousemaan siitä keväällä vaivattomasti. Eli tämä osoittaa, että tämmöisessä luonnonmukaisessa kalatiessä, joksi tätä nyt voi kutsua, niin siellä on hyvin paljon erilaisia virrannopeuksia siellä kivien pyörteiden takana ja sivussa ja rannan tuntumassa ja niin edelleen. Eli se mahdollistaa kyllä kalojen nousu myöskin hyvinkin jyrkkänä. Tässä on tämä suunnitelma, jossa tarkasti mietittiin näitä kaltevuuksia, mitä tähän uomaan syntyy eri kohdille.
Tässä on esimerkki virtausmallista, joka siitä tehtiin, ja sitten habitaattimalli, jossa todetaan, että suurin osa sitä huomasta on parasta mahdollista erityisesti pienille poikasille, alle 10-senttisille, niin kuin tässä tapauksessa todettiin. No nyt sitten muita tämmöisiä käynnissä olevia varsinaisia patojen purkuhankkeita on esimerkiksi Lounais-Suomessa. Tässä sain Juha-Pekka Triipposelta tällaisia esimerkkejä. Meillä on esimerkiksi Raisiojoella tilanne, että siellä tämä Turun seudun vedenhankintatilanne on kokonaan muuttunut, eli Raisiojoen vettä ei tarvita eikä myöskään Paimiojoen vettä. Ja molemmissa voidaan luopua näistä säännöstelypadoista, ja ne on tarkoitus nyt sitten, ne on jo rakennettukin osa niistä, ne voidaan muuttaa luonnonmukaisiksi pohjapadoiksi, ottaen huomioon sitten näiden vedenpintojen säilyttäminen siellä. No sitten tämä Saijan mainitsema Tourujoki Jyväskylässä. Siellä Jyväskylän Energia on päättänyt luopua tästä voimalasta, koska siellä on se tyypillinen tilanne tämmöisessä pienvesivoimakäytössä, että esimerkiksi kesäaikana sitä voidaan käyttää hyvin lyhyinä jaksoina, koska se virtaama vaan on niin pieni siellä, että siellä ei saada turbiineja pyörimään kovin helposti, ainakaan niillä vanhoilla turbiineilla, jotka siellä on siellä voimalaitoksessa. Ja tässä on tämä tilanne, että siellä johdetaan tämä ohijuoksutus tämmöistä betonista kaukaloa pitkin alajuoksulle, jossa on sitten tämä rauhallinen Tourujoki, aika leveäkin uoma, semmoinen parikymmentä metriä leveä, mutta kukaan ei näe tätä virtaamaa tämän korkeusaron osalta, koska se on siellä ihan piilossa siellä betonikaukalossa. Ja nyt tästä alueesta on tarkoitus sitten kunnostaa uusi koski, ja samalla tätä ylävedenpintaa on tarkoitus laskea niin, että tästä yläosasta saadaan se uudestaan sinne se taimenten lisääntymisalue, joka se on muinoin siellä ollut. Tämä on ainakin tavoitteena siellä. No sitten on eräs hanke on Hiitolanjoki, jossa on edelleenkin aluehallintoviraston ratkaistavana, millä tavalla sinne pitäisi toteuttaa tämä korkeimman hallinto-oikeuden vaatimus kalatiestä 3 voimalaitokseen. Ja meillä oli tämmöinen Lieto-Lohi-hanke, jossa Hiitolanjoki oli yhtenä esimerkkivesistönä, ja siinä tehtiin tämmöinen tarkastelu näistä tämän kalatien toteutuksesta. Ja voimayhtiöitähän velvoitettiin esittämään erilaiset vaihtoehdot kalateistä. Ja tässä on nyt tämä esimerkki tästä Vantaan Energian keskimmäisestä eli Lahnasen voimalaitoksesta, jossa selvitettiin luonnonmukaisen Hoito-Suomen vaihtoehto ja sitten teknisen kalatien vaihtoehto tänne padon yhteyteen. Ja Vantaan Energia esitti siitä aville teknistä kalatietä. Siellä on kyllä voimayhtiön sisällä hallituksessa muitakin näkemyksiä siitä tällä hetkellä. Joka tapauksessa tämä tilanne oli siellä sellainen, että kun itse kävin siellä tutkimassa sitä, niin siellä oli ihan mukava tilanne tämän tulvauoman osalta, että siellä oli virtaama, mutta kun tulin 2 tuntia myöhemmin sinne, niin se olikin täysin kuiva. Tässä lupaehdoissahan todetaan, että lyhytaikaissäännöstely on kielletty. Sinne pitää voimalaitoksiin saadaan johtaa ainoastaan se virtaama, joka sinne tulee yläpuolelta. No ongelmana siellä on koneistojen koko, eli ne voi ottaa vain tietyn määrän virtaamaa ja sitten sitä joudutaan väkisin niin kuin käyttämään tavallaan katkonaisesti. Ja tätä ollaan sitten selvittämässä tällä hetkellä, että miten se voisi tapahtua niin, että lupaehdot täyttyy, koska lupaehdot vaatii, että Venäjän rajalla tämän virtaaman pitää olla mahdollisimman tasainen esimerkiksi. No tässä tapauksessa, kun täällä on nämä 3 voimalaitosta, niin siellä on esimerkiksi alimmasta voimalaitoksesta tehty ostotarjouksia, mutta ei ole päästy yhteiseen näkemykseen oikeasta hinnasta vielä tällä hetkellä. Eli tämä on tämä iso kysymys pienvesivoiman osalta, että millä tavalla voitaisiin edistää niiden ostamista pois silloin, kun todetaan, että ne on heikosti kannattavia, tai nimenomaan semmoisena vuoden aikana, kuten kesällä ja myöskin talvella, jolloin virtaama on pieni, niin niiden käyttö on hyvin mahdotonta, tai oikeastaan täysin mahdotonta ilman tätä lyhytaikaissäännöstelyä. Ja kun me nyt määritellään näillekin joille ympäristövirtaamia, jossa tulee tämä virtaaman tasaisuus yhtenä kriteerinä, niin silloin me tullaan tilanteeseen, että se taloudellinen pyörittäminen turbiinin kautta voi jatkossa olla aika kyseenalaista. No sitten mennään tähän meidän viimeiseen kohteeseen, joka myöskin nähdään sitten, jotka on
on oikealla paikkakunnalla tällä hetkellä ja vielä tulevat mukaan tänne iltatilaisuuteen. Tässä on tämä Tikkurilan koski ja tässä nähdään junarataa, siellä on höyryjuna vielä 30-luvun kuvassa. Tässä on tämä Vernissa, nykyisin Vernissaksi kutsuttu nuorisotila, jossa meillä on iltatilaisuus. Eli se on ollut siis Vernissaan, eli pellava öljyn puristamo. Ja tätä vesivoimaa, tätä Kerävänjoen vesivoimaa on käytetty siellä mekaaniseen puristamiseen ihan konkreettisesti. Ja sitä ei ole pitkään aikaan kuitenkaan tapahtunut siellä, mutta kuitenkin tämä esimerkiksi 90-luvulla tämä pato haluttiin kulttuurimaisema minne muista syistä säilyttää. Silloin jo oli esillä että mahdollisuus tämän padon purkamisesta. Silloin päädyttiin kuitenkin siinä, että sinne tehdään kalatie, joka menee suunnilleen tällä kohdalla, mistä tämä muuri näkyy. Ja edelleenkin tälläkin hetkellä toimii siellä. Tosin sain esimerkiksi tänään tekstiviestiketjussa tiedon siitä, että se on nyt tukkeutunut, että siellä on joku tukki poikittain siellä yläpäässä. Eli sitä joudutaan jatkuvasti pitämään yllä sitä läpikulkua siellä, sikäli kun kalat löytää sen kalatien, koska siellä on tämä roskaantuminen suuri ongelma ja just tämmöisenä tärkeänä nousuaikana. Tässä kuvassa näkyy sitten myöskin Tikkurilan asema, johon on tarkoitus mennä sitten katsomaan näyttelyä kivikaudesta kaljakelluntaan, jotka lähtee sinne. Ja sitten tässä vieressä puheenjohtajan ominaisuudessa mä voin nyt mainita myöskin tässä sijaitsee sitten Vantaan hotelli, jossa alkaa kello 20 tanssit. Pääkaupunkiseudun parhaat tanssit. Soittaa unelmavälyt. Tiedoksi. Onko käynyt? Olen tietenkin siellä käynyt, mutta sen takia mä osaan markkinoida sitä. No niin, eteenpäin. Ja tässä on nyt tämä Tikkurilankosken pato. Ja meillähän tulee tämän iltatilaisuuden siellä avaamaan kaupungin insinööri Henry Westlin, joka kertoo hiukan tästä padosta ja tästä padon ylläpidosta Vantaan kaupungin näkökulmasta, koska siinä on tiettyjä ongelmia ja se tulee joka tapauksessa aiheuttamaan kustannuksia. Tässä on sitten kaksi kuvaa tilanteesta 90-luvulta, jolloin padon edellisen kunnostuksen yhteydessä patoalas tyhjennettiin ja sieltä paljastui tämmöinen kaunis koski. Ja näkyy, että siellä on kalliota, silokalliota osittain, siellä on kiviä ja niin edelleen. Eli tämä on aivan erinomaista taimenten lisääntymisaluetta. Mutta 90-luvulla tämä asia ei ollut kovin konkreettinen vielä, koska vedenlaatu oli vielä hiukan kyseenalainen, tai oli ainakin aikaisemmin ollut siellä. Mutta nyt tällä hetkellähän Vantaan ympäristöohjelmassa todetaan, että kehitetään Vantaan jokea vaelluskalavesistöön. Eli tämän ympäristöohjelman toteuttamiseksi muun muassa on nyt päätetty tämän padon purkamisesta siellä. Tämä on yksi konkreettisimpia hankkeita Suomessa tällä hetkellä tässä mielessä. Ja tässä on tämä suunnitelma, eli siellä on tämmöisiä kynnyksiä. On tarkoitus, että sitä vedenpintaa ylläpidetään siellä uomassa ajatellen näitä kuivimpia ajankohtia niin, että siellä säilyy tätä veden korkeutta taimenen poikasille kesäaikana. Toisaalta sinne ei haluta mitään isoja ja syviä altaita, eli varmaankin sinne tarvitaan mallinnuksia siitä, että mikä on tämä optimaalinen kynnystystapa siellä. Ja me nähdään nyt sitten tällä ekskursiolla, kun me mennään tähän Vernissaan, niin me kierretään tästä tämän sillan kautta ja nähdään tämä nykyinen tilanne, kun tämä on yhtenäisenä patoaltaana, ja nähdään, että se tulee jatkumaan, se koski sitten myöskin tänne kadun toiselle puolelle. Eli siitä tulee semmoinen lähes 200 metriä tällaista uutta koskialuetta keskelle kaupunkia. Ja mulla on sitten johtopäätöksenä tässä, että näiden isännättömien ja vähämerkityksellisten patojen purkamista pitäisi vauhdittaa, niin kuin kalatiestrategiassa todettiin. Millä tavalla se tapahtuu, minkälaisena hankkeena, kuinka paljon se vaatii lisäpanostusta. Käännyn tässä Ville Keskisarjan puoleen, ministeriön puoleen, että pitäisi vihdoinkin ruveta tekemään tämän asian kanssa jotain. Siis nämä toteutetut ja käynnissä olevat ja sitten ne hankkeet, jotka saadaan kunnostettua, niin niistä tulee todella arvokkaita esimerkkejä Suomessa. Nyt me nähdään tämä mediaseksikkyys tälle teemalle, mutta myöskin kansainvälisesti, koska näitä odotetaan tietenkin Euroopassa myös tämmöisiä patojen purkamishankkeita tällä hetkellä. No sitten tämä nousuesteiden poisto, tämähän on tärkeä osa vesihoitosuunnitelmia ja muuta vesistöjen kunnostusta ja nyt sitten saadaan arvioida ja arvostella sitä, että mitä vesien hoitosuunnitelmat tulee tarjoamaan tässä asiassa.
No sitten tämä nousuesteiden poistaminen ja kalateiden rakentaminen, että todella se pelkkä nousuesteen rakentaminen kalatiellä, se ei riitä, vaan pitää samassa yhteydessä kompensoida näitä menetettyjä lisääntymisalueita niin paljon kuin se on mahdollista. Erityisesti siinä tapauksessa, että vesien käyttö on pysyvästi muuttanut niitä, ja tämähän tarkoittaa sitä, että jos uomia on esimerkiksi allastettu. Ja sitten tämä ympäristövirtama-asia, eli se pitäisi määritellä näihin lupaehtoihin, ottaa huomioon kalojen vaellus ja myöskin nämä muut tekijät, eli maisemakuva ja virkistys. Kiitoksia.